Rollmaster 1 esittelee maailmanmestari ja olympian voittaja Gerd Kanter. Rollmaster 1 on harjoituslaite kyynärvarren sekä sormien lihasten, jänteiden ja kiinnityskohtien vahvistamiseen sekä kuntouttamisen turvallisella ja tehokkaalla tavalla. Sen kaksisuuntainen liike mahdollistaa monipuolisen harjoittelun useilla eri otevariaatioilla. Kahvaosa sekä kelkka on varustettu kuulalaakereilla, liikkuvuus on tasainen ja kitkaton. Laitteessa voidaan käyttää kaikkia normaaleja painolevyjä, joissa 50 mm sisähalkaisia. Liikenopeus on vapaasti valittavissa harjoituksen ja lajispesifisten vaatimusten mukaisesti. Kahva on hyvin tarravalla pinnalla ja helposti vaihdettava sisäosa ruostumatonta terästä. Laitteella on vankka teräsprofiilirunko, suojatut kuulalaakeroinnit ja jousitettu painokelkan stoppari sekä teräslankavahvisteinen lähes kitkaton polyuretaani hihna voimavälityksessä. Laitteen korkeus on 120 cm, leveys 80, pituus 100 cm ja painoa 30 kiloa. Rollmaster 1 kahvojen sopivan korkeuden valinnassa olivat ratkaisevia sveitsiläisen käsinhoitoklinikan käsiterapeutin Ruittauki ja Lihtin mielipiteet ja suositukset. Hänen mukaansa on nykyinen korkeus harjoitusten suorituksin ihanteellinen. Rollmasteria voidaan käyttää eri painoisilla painoilla ja juuri sen vuoksi laitetta voivat käyttää sekä eri lajien huippu-urheilijat että tavalliset harrastajat. Esimerkiksi jutossa ja painissa on tärkeä sekä tartunnan vahvuus että kestävyys. Tartunnan ja ranteen vahvuutta tarvitaan myös hiihdossa, jääkiekossa, motocrossissa, ralliautoilussa, tenniksessä, golfissa, yleisurheilun heittolajeissa, lento- ja käsipallossa, soutussa ja näin edelleen. Rollmaster 1 sopi käytettäväksi myös kuntoutushoidossa lihasharjoitusten suorittamiseen. Rollmaster 1 on korvamaton käsilihasten harjoituslaite, joka sopii kaikkiin urheilulajeihin ja elämäaloihin, joissa käten suorituskyky on tärkeää. Luetteloa aloista, joissa tarvitaan vahvoja käsilihaksia, voidaan jatkaa loputtomiin. Valitsemalla oikean kuormituksen ja suoritustiheyden voidaan lisätä lihasmassaa tai muovailla jäntevät ja sidot käsivarret. Harjoittelun tuloksena kestävyys paranee ja käteen, kyynärvarren, käsivarren ja olkalihasten tartunnan voima lisääntyy. Yksinkertainen ranneliike vaikuttaa hyvin erilaisiin lihasryhmiin.